tavallaan ei ole tullut aikaisemmin kuvattu tämmöistä luistelu- tai lätkävideota, niin nyt pitkästä aikaa kuvataan kaikkea täällä ulkonakin. Ja nyt mä vedän tämmöisiä maaleja teille ja näette, että miten mä oon kehittynyt tässä, mutta eiköhän jatketa. Nyt lähtee veto. Luistelijalta länget. Nyt yritetään vetää tonne yläkulmaan oikeassa tai tuohon vasempaan. Ei ole väliä, mutta nyt katsotaan lähteekö se maali ollenkaan. Nyt mä käydän uudestaan. Tänään ei oo kunnon yläkulman päivä, mut hämmerit pitäis lähteä tänään jo hyvin. Tuli treenautu tossa ennen kuin aloin kuvaamaan ja katsotaan lähteeks lämmäri ollenkaan tästä. Niin. Okei, nyt on viimeinen kohta. Ja tykätkää, jos haluatte lisää.